No mitä se Lutikaiska huutelee? Hätäläiskää. No minähän olen hätäläiska. No niin pitääkin. Minä vaan sitä, että kun sattui tämmönen tyhjä ämpäri käteen, niin minä otin tuota pellolta teidän lehmästä vähän maitoa. No sieltähän sitä heruu vaikka kuinka paljon. Panet sitten joskus takaisin. Panenpa tietysti, kiitosta vaan. No eipä mitään. Päivää. Päivää, Lutikaiska. Päivää. Se on muuten tuo maidon laittaminen lehmään takaisin niin aika vaikea homma. Joo, näin on. Se tää Kustaa kerran koetti, se yritti laittaa lehmään takaisin maitoa. Se työnsi lehmän tissit täyteen maitosankoa ja sanoi lehmälle, että ime itteespäin, mutta kyllä se nyt on koetettu juttu, että ei se oikein sitä kautta mene. Nohan se nyt ihan selvä asia, ettei kukaan tisseillään imemään pysty. No ei, se on ihan selvä asia. Kuka pystyy, kuka ei. Kato, ja ihminen pystyy siihen, mitä se oikein haluaa.